Joululahjaviran aika. Yhden olen jo tehnyt, mutta siitä puuttui mun tädin joululahjat, niin ne on nyt tässä. Eli mä saan tämmöiset ihanat sukat. Ja tämmöiset ihanat tohvelit. Tämmöisen pienen kassin. Sekä mun kissoille. Tämmöisen lelun. Ja se, mikä tässä on koko ajan kilissy, niin tämmöisen lelun. Ai niin, ja herkkuja myös, mutta mä en nyt ehdisi jo ne pistämään pois. Joten ne nyt puuttuu videolta.